Kaikki valmista. Kaikki valmista. No niin. Hyvä keskittymä. Kyllä. Nyt vetään taas. 10. 5. Aja 120. Lyhyt vasen 5. Ja lyhyt oikee 6. Terävä. Jatkuu 30. Oikee 11 terävä, älä tolppa. 30. Vasen 3 kirran lopussa, lyhyt vasen 7 terävä. 180. Lyhyt oikee 6 terävä ja vasen 7, älä tolppa. 50. Oikee 8 pitkä pyöree. 100. Lyhyt oikee 6 terävä, mene 200. Lyhyt vasen 4, 350. Vasen 11 risteys. Toistan vasen 11 risteys. 200. Pikkunyppy 70, lyhyt oikee 11, terävä, älä, tolpat, 121. Pikkunyppy 40, lyhyt vasen 7, terävä, älä, tolppa, 30. Lyhyt oikee 300, lyhyt oikee 8, terävä, 30. Lyhyt vasen 7, terävä sisältä sumppuun ja lyhyt oikee 4, 30, vasen 8. 20, oikee 6, pitkä aukee, jatkuu 40 nyppiä, oikee 8, pitkä pehmeä, loiva alku. Ja vasen 2, 70, lyhyt vasen ja lyhyt oikee 4, pidä 20, vasen 10, sisältä heittää. Ja oikee 8, pitkä loiva alku, pahat urat, 50, lyhyt vasen 6, terävä 40. Lyhyt vasen 4, 80, lyhyt vasen 9, terävä pehmeä, 250. Nyppy 350. Ja pikkunyppy 200. Oikee 10 risteys, terävä leikkaa. 320. Vasen 10 risteys, terävä. 320. Huomio. Oikee 11, terävä. Tarkka. Älä tolppa. 30, lyhyt vasen 2 yli, 50, nyppyjä vasen 5, jatkuu 30, huomio lyhyt vasen 7, terävä, 40, oikee 11, tiukka, älä, tolppa, 20, lyhyt vasen 4, jatkuu 30, lyhyt vasen 4 yli ja lyhyt oikee 3, 30 vasen 10, terävä, älä, tolppa, hämää. 140. Lyhyt oikee 8, terävä mene, älä tolppa, 140. Vasen 11, risteys, 30. Lyhyt oikee 4, 100. Pikkunyppy ja lyhyt vasen 4, terävä 50. Lyhyt vasen 4, 80. Vasen 4 ja nyppy 40, lyhyt oikee 7, terävä, loiva alku, älä, tolppa. Ja lyhyt vasen 10, terävä, 200. Lyhyt oikee 4, mene 40. Lyhyt vasen 1, yli 80. Huomio, nyppy heti oikee 11, terävä, älä, tolppa, hämää. 20, vasen 10, pitkät. 20. Oikee 8, aukee 50, vasen 6, pitkä pidä 40, lyhyt oikee 9, terävä, loiva alku, 200.
Vasen 10, terävä sisältä pehmeä 40. Lyhyt oikee 5, pidä 30. Vasen 10 risteys sisältä 180. Pikkunyppy 80, nyppy 400. Nyppy vasen laita 430. Oikee 11 risteys, terävä, älä, tolppa. Toistan oikee 11 risteys, terävä, älä, tolppa. 50. Lyhyt vasen 6, terävä, sisältä 50. Lyhyt oikee 8, terävä, sisältä pehmeä. 140. Vasen 9, pitkä sisältä loiva alku, 80. Lyhyt oikee 11, terävä loiva alku sisältä. Ja vasen 5 yli mene, 30. Lyhyt oikee 3, 30. Vasen 7 heittää, älä, pitkä, 40. Lyhyt oikee 4, 30. Nyppy 30, oikee 11, terävä, älä, tolpat, 30. Lyhyt vasen 2.30, lyhyt oikee 5, terävä mene 30, lyhyt vasen 4 yli 30, lyhyt vasen 4 yli ja lyhyt oikee 5, terävä 20, lyhyt oikee 6, pidä ja vasen 11, pitkä, älä, tolpat 550. Ja 550. Ja nyppy 250. Ja nyppy heti oikee 7 pyöree 80. Lyhyt oikee 4, terävä 120. Huomio, lyhyt vasen 10, terävä sisältä maali. Toistan, vasen 10, terävä sisältä maali. Maali nyt. Maali. Seitsemän nolla viisi.